Pyhien isiemme esirukouksien tähden, Herra Jeesus Kristus meidän Jumalamme, armahda meitä. Amen. Taivaallinen kuningas, lohduttaja totuuden henki, joka paikassa oleva ja kaikki täyttävä, hyvyyden lähde ja elämän antaja, tule ja asu meissä ja puhdista meidät kaikesta synnin pahuudesta sekä pelasta, oi hyvä, meidän sielumme. Herra, sinä olet paljosta hyvyydestäsi ja suuresta laupeudestasi sallinut minun, sinun palvelijasi, viettää yön turvassa pahan hengen kiusauksilta. Sinä, Herra, kaikkien luoja, suo minun todellisen valosi avulla valistetusta sydämestäni täyttää sinun tahtosi, nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Moikka! Kattokaa, mitä täältä löytyy. Täältä löytyy pieni ikoni. Tässä on Georgios voittaja ja arvatkaa mitä? Tämä on Jyrin suojeluspyhä. Niin, Georgios voittaja, suurmarttyyri. Ihan just aloitetaan muskari. Mä kerään nää loppuun vaan tänne. Sinun paikkasi. Moi! Täällä meillä on jo iso porukka valmiina laulamaan ja leikkimään. Oletko sinä valmiina siellä? Hyvä. Aloitamme alkulorulla. Piirretään iso ympyrä ja taputetaan. Aurinko nouse, muskari alkaa. 1, 2, 3, 4. Justina on tullut laulamaan. Hieno loikka. Sitten sieltä. Aurinko nouse, muskari alkaa. 1, 2, 3, 4. Aleksandra on tullut laulamaan. Moi Aleksandra. Aurinko nouse, muskari alkaa. 1, 2, 3, 4. Jyri on tullut laulamaan. Moi taas. Sitten sinun vuoro. Aurinko nouse, muskari alkaa. 1, 2, 3, 4. Xenia on tullut laulamaan. Hieno hyppy. Aurinko nousee, muskari alkaa. 1, 2, 3, 4. Noa on tullut laulamaan. Moikka. Otetaan se vielä yksi. Aurinko nousee, muskari alkaa. 1, 2, 3, 4. Joakim on tullut laulamaan. Moi. Ihana kun olette siellä. Otetaan sitten vielä se toinen alkulaulu. Tämä on se, mihin te lapset saatte sitten aina vastata mun laulun jälkeen. Onko poro täällä? Onko apina täällä? Onko serkut täällä? Hienosti laulettu. Onko linu täällä? Moi, sitten vielä täältä. Onko leijona täällä? Leijona täällä. Onko Justiina täällä? Justiina täällä. Moi. Ja paljon muitakin meitä on täällä, nimittäin ainakin hevonen. Rinkeli, Jyri. Hei, otetaanpas sellainen sormilaulu. Lasketaan ensin meidän sormet. Valmiina. 1, 2, 3, 4, 5. Oikeassa kädessä 5 sormea. Kokeillaan vielä vasen. Lasken mukana. 1, 2, 3, 4, 5. Hyvä. No, minkäs nimisiä nämä sormet tällä käsissä oikein ovat? Peukalot. Peukalot saavat hyppiä. Sitten on etusormet ja etusormet osoittavat. Sitten täällä on keskisormet ja keskisormet
kumartavat. Seuraavaksi tulee nimettömät. Ja nimettömät saavat nyökätä. Ja sitten lopuksi pikkurillit. Ja ne saavat pyöriä. Hyvä. Eli sormilaulu. Tämä menee näin. Nyt saavat peukalot hyppiä. Nyt saavat peukalot hyppiä. Hyppikää, hyppikää pikkuiset sormet. Hyppikää, hyppikää uudestaan. Nyt saavat etusormet osoittaa. Nyt saavat etusormet osoittaa. Osoittakaa, osoittakaa pikkuiset sormet. Osoittakaa, osoittakaa uudestaan. Nyt saavat keskisormet kumartaa. Nyt saavat keskisormet kumartaa. Kumartakaa, kumartakaa pikkuiset sormet. Kumartakaa, kumartakaa uudestaan. Nyt saavat nimettömät nyökätä. Nyt saavat nimettömät nyökätä. Nyökätkää, nyökätkää pikkuiset sormet. Nyökätkää, nyökätkää uudestaan. Nyt saavat pikkurillit pyöriä. Nyt saavat pikkurillit pyöriä. Pyörikää, pyörikää pikkuiset sormet. Pyörikää, pyörikää uudestaan. Hyvä. No niin, hei. Tällä oikealla kädellä me tehdään jotain tosi tärkeää. Ja siihen kyllä liittyy nyt tämmönen ikonikin. Nimittäin nyt kun me vähän jumpattiin näitä sormia, niin nyt on hyvä harjoitella ristinmerkkiä. Ja siihenhän me tarvitaan tää oikeaa kättä. Ja siinä me yhdistämme ensin peukalo, etusormi ja keskisormi. Ja nimetön ja pikkurilli käy tänne alas tällä tavalla lepäämään. Ja tämä tarkoittaa jotain tosi tärkeää. Se tarkoittaa nimittäin sitä, että Jeesus Kristus oli täydellinen ihminen ja täydellinen Jumala. Nämä. Ja tässä on pyhä kolminaisuus. Isä, poika ja pyhä henki. Ja sitten kun me ollaan sidottu ne sormet näin yhteen, niin me tehdään sillä risti itsemme ylle. Eli ristinmerkki. Tuodaan oikea käsi otsaan, rintaan, oikealle olkapäälle, vasemmalle olkapäälle. Ja sitten me kumarramme sitä piirtämäämme ristiä näin Jumalan kunniaksi. Ja nyt me voitaisiin laulaa pyhän kolminaisuuden veisu. Sen nimi on Pyhä Jumala. Siinä sanotaan Pyhä Jumala, Pyhä Väkevä, Pyhä Kuolematon, armahda meitä. Ja tämän laulun myötä me lähetetään terveiset Joensuuhun kanttori Valerialle, joka on tämän idean takana. Tai joka on keksinyt tämän tämmöisen leikin ja yhdistänyt sen tähän tärkeään lauluun. Tämä menisi näin. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. No niin. Nyt meillä on tämmöinen laululeikki, jossa pääsee myös tanssimaan. Aikuinen voi käydä tällä tavalla polviistuntaa lattialle ja antaa toisen käteensä lapselle. Ja sitten lauletaan, että Xenia tanssii näin tosi hienosti. Lauletaan kerran esimerkkinä se ja sitten voidaan vaihtaa vaikka juuri sinun nimesi sinne. Valmiina. Lähtekää mukaan. Xenia tanssii näin tosi hienosti. Xenia pyörii näin äidin ympäri. Xenia tanssii näin tosi hienosti. Xenia kumartaa ja Niia. Ja loppuhyppy toiselle puolelle. Sitten Justiina vuoro.
Justiina tanssii näin tosi hienosti. Justiina pyörii näin äidin ympäri. Justiina tanssii näin tosi hienosti. Justiina kumartaa ja Mia miu. Kokeilkaapa tekin siellä. Tämä on todella hauska. Apina vuoro. Apina voi kipittää tänne näin. Kuulkaas, me ollaan laitettu tänne jo pehmolelut ja kaikki ahkerat muskarilaiset talteen. Mutta hei, yksi puuttuu. Kukas on unohtunut tonne ikkunalle istumaan? Nalle. Nalle. Otetaan Nalle mukaan viimeiseen lauluun ja nyt lauletaan suljen ihanan soittorasian. No niin, kädet mukaan. Suljen ihanan soittorasian, kierrän lauluni kippuraan. Muiston mukavan taskuun taputan, siihen saakka kun tavataan. Kiitän, kumarran, niian vilkutan, pian taas yhdessä lauletaan. La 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 la. Hei hei, kiitos kun olit mukana.